heittää uuden naisten kiekoneiton maailmanennätyksen 76-80. Gabrielen kehitys on ollut huima, sillä hän on paras. Gabriele Reims heittää uuden naisten kiekoneiton maailmanennätyksen 76-80. Gabrielen kehitys on ollut huima, sillä hän on paras. Gabriele Reims heittää uuden naisten kiekoneiton maailmanennätyksen 76-80. Gabrielen kehitys on ollut huima, sillä hän on paras. Kerran Gabriele Reims heittää uuden naisten kiekoneiton maailman. Kerran Gabriele Reims heittää uuden naisten kiekoneiton maailman. Kerran Gabriele Reims heittää uuden naisten kiekoneiton maailman. Kerran Gabriele Reims heittää uuden naisten kiekoneiton maailmanennätyksen 76-80. Gabrielen kehitys on ollut huima, sillä hän on parantanut. Uuden naisten kiekoneiton maailmanennätyksen 76-80. Gabrielen kehitys on ollut huima, sillä hän on parantanut.